Halo? Haloja, Pektonen. Mä soitan sulle, koska sun koiras haukkuu todella lujaa. Mä en oo pystynyt nukkuu muutamaan päivään kunnolla ja mä haluaisinkin kysyä, että tiesit sä, että sun koiras haukkuu niin lujaa? Nyt oot kyllä varmaan soittanut johonkin väärään numeroon. Joo, mä oon jutellut muiden naapureiden kanssa ja on käynyt ilmi, että sun koiras haukkuu 3 aikaan yöllä, herättää perheet, lapsia myöten. Joo, kun ei mulla tässä ole, nyt sulla on väärä numero, ei mulla ole naapurita tässä. Mä oon kerännyt valituksia ja nimiä ja mä haluaisin tuoda ne sun postilaatikkoon. Sopiiko tällainen? Joo, sopii, mutta kyllä se nyt on varmaan ihan väärässä Hyvä henkilössä. on, mutta mä luulen, että sun koiralla on varmaan aika tylsää. Joo. Voisit vaikka viedä sen kävelylle, hyvänen aika. Kaiket päivät se haukkuu vaan. Wuff, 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 wuff. No joo, annahan olla. Harmaan hyvä väri. Kyllä harmaan hyvä väri. Harmaan hyvä väri. Harmaan hyvä väri. Halo? Pekka Turunen. Taksikeskuksesta hyvää päivää. Meidän taksinkuljettaja ilmoitti, että hän on odottanut jo jonkin aikaa eikä ketään ole näkynyt. Nyt on sulla kyllä varmaan väärä numero, ei ole tilattu tänne taksia. Anteeksi, nyt en oikein kuule. Niin, että ei ole tilattu tänne taksia, että sulla on nyt varmaan väärä numero. Tarkistahan. Miten niin et tilannut taksia? Mä soitan nyt numeroon, josta tilaus tuli. Onko se ihan varma, ettei kukaan ole tilannut taksia tästä numerosta? Olen aivan 100 varma. Kyllä. Meidän soittohistoriasta näkyy, että tästä numerosta on soitettu ja pyydetty taksia osoitteeseen Pääkatu 124. Missäköhän semmoinen katu mahtaa olla, en edes tiedä. Tää on nyt Liperissä tää. Kuule, me saadaan useita pilasoittoja jatkuvasti, mutta nyt Taksinkuljettajien liitto on päättänyt velottaa turhista ajoista. Seuraavan kerran, kun sua velotetaan tästä, onko selvä? Joo, mutta en ole soittanut. Ota vähän toisenlainen asenne, kuule, kun puhut mulle. Sä taidat olla vähän liian vanha pelaa näitä pelejä vai mitä? Oliko se pelaaja-tyyppi koulussa? Joo, hyvästi. Äläkä soittele toista kertaa tämmöisiä paskapuheluja ei tarvitse soitella sinun. Anna olla soittelematta.